No niin, se olisi Mueks tässä taas, terve. Mennäänpäs tuota siirtämään puita tuonne meidän toiselle tontille. Siinä meinataan tehdä kuivaajalle vähän semmoista levennysliittymää, pääsee rekka siellä kääntymään ja tällaista, niin se mun pistämä puukasa, minkä mä silloin talvella tein, siitä video tähän kortti. Ja tuota oho, otti tuolla niin sitä kasaa pitää siellä mennä siirtämään, niin mennäänpä sinne. Mä ajattelin, että lyödään kamera vaikka. No, se lyödään apottiarallaan tähän. Mä siitä sitten siitä vähän vielä kääntelen. Lyödään raktori päälle. Oho, olipa karstaa putkes. Olipa karstaa putkes, mutta joo, ei mitään. Me mennään sinne toiselle tontille ja jatketaan sieltä. Voi, voi, oi, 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 kuoli kupa töyssy yhtäkään. Pompattiin tänne. Mutta joo, okei, joo, no. Ei, mennään sitten tuonne oikealle paikalle. Ei vaan, en mä tiedä, saiko mä selitoitua hyvin. Mä yritin keksiin tuossa. Tietysti nukkumaan mennessä tulee mietittyä kaikkea silloin, kun niinku pitäisi olla miettimättä, mutta kerrankin jäi edes päähän. Mä mietin, että tämmösen pompu voisi väsätä, en tiedä kuinka kova homma se on siihen saada editoitua. Kun mä nyt pomppasin siinä, että tai siis, ei siinä ole editoimista, se pitää saada synkronoitua. Mutta mä käännän sitten täällä vielä pian tuota kameraa, se ei vissiin ole oikein hyvä. Vaikka onkin tuo GoPro Hero 4 Silveri, niin mä joudun sitä vähän vaikka onkin GoPro Hero 4 Silveri, niin kuinka se kasa? Se pitäis tuo saada. Hero 4 Silveri onkin, niin se näyttö on tuolla takana, niin mä en sitä näe, niin mulla on kuitenkin yhdistetty kännykkähän se, mitä te niin kuin näette, niin sen jälkeen vaikuttanut liika hyvältä siinä kohtaa, mihin se nyt on, niin saiskohan sitä siitä hyvin. Sitten metsi kääntää tuon kameran, laitan hyvään kohtaan, mä katon tuosta, miten te näette. Näin. Olisikohan se hyvä olla? Se sais olla apottajallaan siinä kuitenkin. Mutta olisiko se... Kun sitä mun takaakaan ei näe. Oottakaas. Jos mä laitan sitä... Jos mä laitan teitä mun taavaan, mä laitan teidät niinku mun viereen. Näette vähän niin sanotusti suoraan behind the skinsia. Mitä ei oikein muilta tubettajilta tällä lailla näe samalla videolla. Tämä on minun tapani. Että tuo takalasikin on niin likainen. Mitä siitä nyt näkee? No eipä sitäkään liian hyvin näe. En mä näe minäkään. Mutta tosiaan tää on patu tonni 800 muistaakseni. Ja... No eikö se ole hyvä? Mennään tällä. Mennään tällä. Pitää muuten vielä vähän katsoa, kuinka se näkyy, kun mä tuun tähän. No niin, ehkä onkin vähän edes. Jaa, no en ehkä. Mä säädän tosta vähän penkkiä. Vedetähän tämä muutta pöytä tähän. Siihen pitää tehdä solomu. Älä nyt putua sinne. Solmun pitäisi olla pitäväkin. Mun tyyli on vaan tehdä tähän umpisolmu. Varmasti saisi jonkun paremmankin solmun tähän pitävämmän ja kaikkea. Mutta tässä on tää tämmönen moni tuota niin kuin ihan tuota kameraa. Pitäisikö sitä vähän kääntää? Tuntuu, että se ei ole oikein hyvä. No tässä on moni vinttaa ne.
vähän vanhempi. Sitten mä lyön täältä hydrauliikan päälle. Päälle sillä lailla omaa hyväisesti, että hän pitäisi uusi. Mikähän tänne on? Niin on tämmönen ihme jousinaru, no en mä tiedä, ei se sinä yhteelle. Joystickki siitä päälle ja sinne mennään nyt. Lyödähän sinne jalolla vähän näin ja aletahan hommiin. Miten olisi se pari, jos GoPro olisi tossa lasissa, mutta se heiluu niin paljon. Tää on vähän häjyhomma. Tai sitten tuossa traktorin katolla. Mikrofonihan on mulla tuossa kiinni tässä mun takissa. Että periaatteessa GoPro voisi olla vähän kauempanakin. En mä tiedä. Jos mä teen näitä tällaisia vastaavia lisää, niin ehdottakaa ihmeessä hyvää GoPron paikkaa. Mä ajattelin, että päästä sitä ei ehkä oikein hyvin näe tässä. Ja se siirretään tuolle toiselle puolelle. Otenko mä nyt liian paljon kerralla? Tässä on nyt uusi, mielestäni keslaanko toi kuormaaja. Niin kuin täysin niin kuin ympäripyörivä. Saa 27 pyöriä sille. Vanha ei ollut. Mihin tässä on se sähkölaite? Joo, tuohon ei saa muuten huitaa. Nyt on liikaa tavaraa kyllä. Ei jaksa. Vanha patu ei jaksa. Koska nyt? Ei jaksa. Irti. Tässä onkin vähän enemmän hommaa. Näitä on niin paljon, että tulee sitten painoakin. Oho. On ne jalat pitkällä, mutta... otetaan vähempää kerralla. Oho. Niin menee kepos. On paljon nopeampaa. Itse kärryä tähän nyt ei startte tähän siirtämiseen. Että... no ojakin aika likillä, että paljon tonne ei saa edes laittaa liika kauas. Tää sylettyy sit tuonne sähkölankaan, vaikka mä yrittää. No hyvä, ei tarvitse sitä rissata. Aina vois. Oikein jos yrittää, niin varmaan vois. Ja mun tuurilla varmaan osuu. Tää nyt sit ehkä vähän kuitenkin varoa. Edes vähän. Tästä saa sitten vähän hakeverkkiä. Tää nyt tää parasta hakeverkkiä on, mutta... Mutta... Wop. En nyt saisi tonne ojaankaan valahtaa. Tää kärryki on tässä tiellä tavallaan, että kun olisi hyvä saada tähän. No, en tiedä. Voisi olla paremmin tuo GoPro tuossa katolla, mutta sitten mä en tiedä, niin. Te ette näe ainakaan sitten mua. Ja että kun mä säädän näitä vinttoja, että mikä nyt on sitten periaatteessa se toinen GoPro olisi pitänyt muuten ottaa laittaa se tuonne katolle, joo. No, tuossa on varmaan liikaa.
tuon verran. Ja on tulossa tosiaan kultivointi ja kyntövideota ja sitä ennen tästä tuloa. Mä en tiedä tuloako myrkytystä. Villiheiniä myrkytetään. Nyt noita pientareita pitäisi. Peltojen pientareita. Penarmurskaimella. Siitäkään mulla löytyy jo video. Jos muistan, niin kortti tähän. Ja näin, että... mä en tiedä, siihen pitäisi vaihtaa vasaraterät vissiin siihen pienarmurskaimeen. Se ei oikein tahan leikata. Ja alkuperäisenä ei ole ollut huono. En tiedä, saako siihen sitten jotain parempiakin. Onko siihen mahdollista saada parempia. No, kun meinaa. Palahtaako ne tuossa tonne kärryn alle? Ei. Mä voin pian seittää jo kärryä tästä. No. Eli ja näkkinäisiä liikkeitä. Ei liian äkkinäisiä liikkeitä sovi tehdä. Tuo on nyt vähän, saisi käsillä nopeampaa, mutta kun mä nyt en oo pihalla eikä tätä ole toista, niin... Ui saakeli, pitää muuten varoa, ettei tuolla tuu... No, no äkkinäiset liikkeet ja tommoset, kun nopeaa pysähtyy, mä ajattelin, että tulee vielä vähän lähemmän. Niin pitää varoa, ettei huita se itseänsäkin, että... Toki tekevälle sattuu ja näin, mutta niin... Turvallisuussyistä tämmösiä pitää niinku... Kannattaa olla valppaana etenkin. Et kaikkea, että otetaan huomioon tällaisia turvallisuusriskejä. Mä ajan nyt traktoria tai kärryjä tuonne. Itse asiassa mä ajan vähän eteenpäin. Mähän saan ajettua sitä vähän tästäkin. Kai. Valtraa pystyy, kun... Miksei se mene? Eikö ei pystykään, se on se penkki juttu, pitää olla penkillä painoa. God damn it. No, mä menen penkille ja... Sitten ajetaan vähän. Hyvä, kun sanon valtaa pystyyn. Ja ei pysty. Muistin, että pystyy, mutta kun penkki. Senkin saa toki kytkettyä pois päältä, mutta... Sekin on turvallisuus syystä, että siinä pitää olla tavallaan se. Ei jaksa kääntää. Tää ei jaksa kääntää tätä. Mä vedän vähän yli. Mä otan vähän vähemmän puita. Vähän tiputan siitä tuohon ja... Vaihdan vähän tuota paikkaa, mistä mä otan kiinni ja... En ota kaikkia. Paitsi jos ne nyt tulikin. Ei tuli. Niin. Ylettyykö tää tänne noin kauan? God damn it, Harry. Harry Potter! Voi että kun mä haluaisin ihan vähän päästä taaksepäin. Mä nyt ajan vähän taaksepäin sitä. Tuli vähän liikaa. Silleen tämä yletin kumpaankin kasaan. Mä pystyn laittamaan näitä tuon toisen kasaan ja toisesta kasasta ottamaan. Siinä. Pistää puita nurin.
kuorimaa jäljellä. Hetkonen, mä en nyt tällä ihan saa otettua noita. En. Vai saanko? Ja mä nyppäsin niitä tosta. Aika latvoista vaan vedän kyllä, että... Kyllä ne ehkä siitä tulee silti. Ehkä. Hyvällä tuurilla. Kyllä. Siihen niin. Hyvä. Täällä menee tosiaan jonkin aikaa, että luultavasti sulla ei nopeutustakin jonnekin perin luultavasti. Tässä tosiaan meni aikaa. Tää on tällaista vaan siirtämistä. Tässä sille ei ole mitään erikoista. Mennään tätä penkkiä tälleen, että mutta no niin, nyt on jalolle parin. Jes. Vähän työergonomiaa. Oh yeah. Patu jaksaa. Ops. Tapsi. Vähän tipahti. Oho, vääränä. Väärä vinttä. Tämä muuten patu jaksaa ihan korkeallekin nostaa. Riippuu toki määrästä ja... Ei siinä. Siinä onko se mennä vähän väärinpäin toi läjä, että niin. Näin on. Se alkaa kääntymään se läjä. Mä taidan puhua liian turhankin kovaa. Mutta vähän alkaa tuntumaan siltä. Tässä haisee vähän, niin kuin tiedättekö, semmonen pihavessa. Ulkohuussi. Mä en tiedä miksi. Täällä haisee ulkohuussi. Ja voin sanoa, että se ei ole nimeä. Paska puhetta, mutta uskotaan. Puhetta, kun ei oikein näe. Patu se vääntää. Onkos muilla tämmöstä vanhaa kunnon patua? Tiedä onko tämä käynyt niin vanha. Tämä on kova. Tämä on kova värkki. Toki, ja olisiko se helpompaa ja nopeampaa ja kaikkia, kun nykyään kaikki on kahdella vintalla. Ja se on vinttaamista vääntää. Tuonne päähän jäi vähän. Tai mulla tipahti. No niin. Mä vähän niin sen männyn. Kuusi se on. Vähän niin sen. No niin. No niin. Olis pitänyt olla vähän varovaa sen pitän kouren kanssa. Koura päättää kuka lähtee toi jää. Tule tänne. Piku kaveri. Otetaanpa se piku kaveri siitä kytille. Eli tänne pikkukaveri. Kiitän. Hopla. Ja noin ja noin ja noin. Ja hopla. Se meni kasaan. Mä en edes heilu. Mä oon vissiin liian nopee. Tässä touhu. Tuo heiluu niin paljon. Tuossa kärryillä on tommonen yksi risu. Tommonen muutama risu. Niin...
Ohi, kyllä tällä vissiin sen saa. Oh yeah. Sitten se sai vielä pysymään. No näin maasunut on vielä muutama riso, mutta en mä siellä. Me niistä pitää, me siirretään tätä tonne päin. Ja tuota niin. No, eikä siinä muuta kuin siirtää. Joystick siksi aikaa pois, ei turhaa rasita. Ja kasa siitä vähän levahtaa. Mutta niin. Koura nyt on tuolla korkealla, mutta tässä nyt ei oo mitään sähkölankaa toista, niin no hyvä. Mikähän täältä kasasta ulehtuu kourimaa? No, menee vähän ehkä turhankin paljon tonne. Jaa. Ottaa pian tuohon eturenkaan. Olisiko se siinä hyvä? Nyt jonkin aikaa. Ja varmaan tosiaan pikkuhiljaa sitten timelapsia. Timelapsia sitten tuota niin. Nyt on nuo. Kun ei tässä nyt ole mitään ihmeellistä, mulla ei ole mitään erikoista sanottavaa. Mutta kun näitä videoita tulee ja Koniakriasta tulee kans videota sitten ja jos ei niin muuten, niin sitten kuvista videota. Vai? Goddammit, painaa nyt ihan liikaa tuo kasa, mitä mä yritin nostaa. Oliko sieltä nyt nousua? Aina vaan ihan liikaa. On niin painavaa tavaraa, että ei tämmönen vanha pato jaksa. Myötäytyy sitten juuri mitään. Jätäni. Sekin vähän tipahtaa joukossa näköjään. Se on vähän häjy, kun ei tää oikein hyvin meinaa ylettyäkään. Mänty, joka tuohon tipahti, niin otan sen kyllä kunnolla näin joukkoon. Siitä sen vielä käännän. Mänty mulle ei tryppyile. Näin. Tullaanpa sitä niin vähän kourimahan nyt. Nyt koka kouri tähän. Kunnolla sieltä kiinni, mistä tuntuu. Niin patu. No ei. Tähän on niin isoa puuta, että painaa padulle vähän turhankin paljon. Oi! Kuinka paljon tää tekee? Tää tekee sotkua, kun mä vetään sen tämän tänne. No mun pitäisi ottaa vähän paremmasta kohtaa kiinni. Mä lasken sen tuonne maahan. No sehän meni jo melkein kasaan. Mä voin vaan liikuttaa sitä. Hinata sitä tuonne kasaan päin. No sehän on jo siellä. No mun tarvitsisi sitä mitään tehdä. Vähän tulee sotkua tähän kärryn jalolle, mutta haittaaks? Ei kai. Tuo ei enää taitu. Seuraava potilas. Patu. Nyt täytyis jaksaa. Tähän menee aikaa, kyllä ne mä saa tämän. Niin, ristuksen paljon. Mitä pitäis saada vähän niinku lähemmä? Pitäis saada paremmin kiinni. Pitäis päästä niinku paljon enemmän tonne päin. Niin kuin mä oon niitä laittanut tuolta päin tässä kohtaa. Vähän häijy homma, mutta ei voi mitään, tää on vaan enemmän homma. Oh!
Satu, nyt. Älä heilu ihan liikaa. Älä heilu hullun mylly. Hullun mylly. Näin. Hyvä. Yes. Pitäis vaan ylehtyä tonne kauas. Mutta kun kone. Se on raskas. Koittakaa itse. Atu ei jaksaa. Taas on huonosta kohtaa kiinni. Vähän kun siellä on näitä oksia niin paljon, niin nyt mä sain hyvin. No niin. Tän verran kun sais kerralla muutenkin. Tää menee suht helposti ja siinä on suht nätty kasa ja kaikkia. Niin. Tällaisia kun sais enemmänkin, tommosia kourallisia, niin... Niin avot. Avot. Siellä mun hitsisaumat on tuolla pitänyt. Se on hyvä. Tuolla on lähtenyt noista jaloista, niin... Silloin talvella tuli vähän kerran liian iso, vissiin kourallinen otettu. Tai heilahti tai jotain, en mä tiedä mikä sen rikko, niin... Ja sit tavallaan paikaltana tuo... jalaka, niin mä oon sen sinne hitsannut kiinni. Mutta nyt varmaan mennään nopeutukseen. Että en tiedä, tuleeko tää koko kasa siihen nopeutuksena, mutta ei mitään. Meitsi kiittää ja kuittaa. Kiitoksia, kun olette katsoneet tämän videon. Nähdään ensi videoissa. Se olisi moikka, moi, moi, moi. Morjes. Piu.
Thank you.